Tervetuloa Alpeilla Behind the Scenes-jaksojen pariin. Tällä kertaa ollaan Itävallassa aidolla jäätiköllä Kaprunissa. Suomen alppimaajoukkue treenaa täällä kesäisin ja kaiken lisäksi täältä löytyy myös kylpylätoimintaa. Kaprun has a very long history in tourism. So Kaprun in former times summer tourism was more important as in last time winter tourism is growing up. So 65, also 1965, we built the first gondola on the glacier Kitzsteinhorn. And since this time we started the summer tourism on the glacier. So in summer it was possible to do skiing also on the glacier. And since this time many important persons, many ski pros are coming for the training on the glacier Kitzsteinhorn. In Kaprun we have summer and winter skiing. So on the glacier it was since 65 possible to do skiing also in summer on the glacier at Kitzsteinhorn. Toisen kohdan voisi ottaa, että muistan kun ollaan shortseissa tai simmareissa laskettu kesällä Kaprunissa ja ylös mennessä vesi virtaa, sulaa, tulee suksia pitkiä, kun sä alas meet, niin roiskuu kivasti ja se on aika raikasta ja rapeeta. Pitää kyllä silloin varoa sit kaatumista, mutta ehkä se on ollut semmoinen, mikä on jäänyt mieleen tosiaan, että simmarit jalassa tullaan mäkeä alas, se on aika makea. Ohjelmayhteistyössä mukana